Terve ja tänään mä rekordaan Happy Wheelsia. Kaverinkaa, joo, kaverinkaa. Sitten... Joo, pätkäsin vähän tosta ja... Joo, hyvät fysiikat pelissä. Paitsi että ei aina oo ihan kohdallaan se, että jos sulta räjähtää pää, niin se voi sitten johtua siitä, että sä oot joko vähän koskenut seinää. Okei, tästä sitten Happy Wheels ja suositut kentät, rating. Rikuhan mainitsi viime jaksossakin, että mä joka pelata. Ei kuule sua, jos sä puhut noin hiljaa. Rikuhan mainitsi, että viime jaksossakin, että me aikaan pelata Happy Wheelsia. Niin. Ja... Tämä nyt saakelistilla. Joo. Taas pätkäsin vahingossa. No ja, no. Happy Wheelsia ja... Jos tämä nyt suostuis lataamaan tämä saakelinke. Okei, no niin, seillä on annut niitä, mahtavaa. No, mennään sitten tänne suoraan näihin kenttiin. Ultimate Payback. Tätä on kyllä pelaan. Otetaanpa joku ihan randomisti täältä. No, Obstacle Course sitten. Sitten Epic Jump. Älä kuole, pikku. No, just sanon, että... No se räjähti. No... Sinne meni. No normaali. Aivan normaali. Totta kai mäkin räjähän. Hyvät on nämä... Sakelin fysiikat. Joo, sitten jatketaan tästä Epic Jump. Noin siitä lapsiin. Mitä? No siellä osio. No ihan sama. Siitä hienosti tykin kuulot. No! Mitä? No minä räjähin. Tuosta lapsia varmaan tulee, oh yeah, that Hei, feels kato, so good. siinähän on munille vähän. Missä on? Saanko mä kokeilla? Sitten... Yritäpä ajaa niin, että et koske tuohon vanhukseen. Jee, Sinne meni. tässä näkyy tämä eka pään räjähtäminen. Siis sehän on vaan niinku semmonen saakelin pommikuu. Sitten vedetään tätä Obstacle Course. Ai. Älä räjähä, älä... No räjähä sitten. Pikku rakkapommi olit. Oi, oli lähellä. Oli kyllä niin lähellä tuo... No nyt kun se olisi osunut meihin. No älä no niin, ja minun perse räjähtää seuraavaksi. Mitä vitsi? Noni. Be careful. No niin, ja minä räjähin. Hienoa. Taputtakaa fysiikoille tässä saakelin pelissä. Okei, vedetään nyt silleen, että ei ainakaan ihan heti räjähdetä. Tämä on se ärsyttävä kohta. Okei, hienoa. Noi räjähtävät pikkukakat ei tarttunut meihin. Ai saakeli. Noin. Tässä pitää olla varovainen tässä kohtaa. Harppuun ahead. Ai! Perseeseen tuli harppuun. Vähän Nice, leventyy. keep going. Ja nyt mie en. Hei! Mitäs tämä on? No siinä meni. Apua, hei. Miksi sinun pää räjähti? No varmaan kun ajat sen päätä. Paras isä koskaan. Joo, pätkäsin tuossa kohtaa. Oli pientä kakkaa täällä. Mene sinne. Ei sinne! Ei! No mitä?
Jaa. Oksennus. Voitais ottaa Speedbridge. Mä oon hieno kenttä. No, molemmat käät. Aika tasapainossa pysyy molemmat. Miksi sinä räjähit, pentu? Lapsi, pentu, lapsi. Okei, hyvä. Minä en räjähtänyt sinä ainakaan. No, sinne meni. Keulitaan vähän. Okei, ei keulita. Keulita. Ei keulita. Keulita. Vähän tuosta. Noin sinne mene. Noin ja. Nyt tulee kaunista. Da fuck? Ja. Uudestaan. Meillä on vielä aikaa tässä tehdä. Wii. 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 Hauskaa. Perkele. Ei. Ja olen kokemukseltani sanonut, että tätä ei enää voi päästä läpi. Joten alusta. Vaiha ihan just kenttää. Sinne meni käsi ja lapsi ja verta kaikkialla. Tässä on mahtavaa, jos toinen jalka lähtee irti, niin näyttää, että täältä vuotaisi verta perseestä. Ai! No ei tuo varmaan kerennyt sattuu. Vähän vaan tuntuu ja sitten osat on kaikkialla. Ja minun kaunis pyörän kosto! Jumalauta! Pyörä hyökkää aina mun päälle. Se on muutaman kerran tappanut tuo pyörä minut. Toivottavasti se ei nyt vaan ritistinyt minun pää. Jumalauta. Ei! Okei, kiva. Lapsella on kestävät niskat. Mullakinhan taittuu niskat 360 astetta. Tai oliko tuo nyt 150? Mä haluan nähdä mitä tässä käy. Kaunista. Vielä kun sen perseen upotat siihen piikkiin. Niin. Sitten uudestaan. Jee! Nyt menee hyvin. Heti kun minä kuitenkin sanon, että menee hyvin, niin kaikki menee päin persettä ja minä kuolen. Niin sinä yleensä käy. Kuhan tämä ei nyt, ei älä lyö sinne. Okei, mun pojan pää oli mun haarois. Oi, mun ukolla on näköjään ton kokoinen toisen vehe. Joo. Hieno. Joo, mä tässä vielä varmaan rekordaan 2-3 minuuttia, tai en nyt oo varma paljonko, mutta voihan nyt tämän yrityksen jälkeen kenttää. Tää kenttä on kyllä ihan mahtava, mutta pitää vähän muitakin pelata. Ui, nyt jos tämä onnistuu tämä.
Ei, älä feilaa. Älä räjäytä käsiäs. Mahta! Ja poika räjähti. Hieno. Lyö se pääs vielä siihen. Noin, kaunista. Tai siis älkää katsoko, ei ole kaunista. Sitten otetaanpa vielä yksi hotelli. Vähän paskaa siinä. Hieno pönttö oli siinä jo. Tämä sitten halus lentää vaikka portaita alas. Miksi näiden päät aina räjähtää? Ai. Minä en halua tietää, mitä minulle kävi. Hei, itse asiassa kerätään ehkä... Tai no eipä nyt periaatteessa vähän tuota. Oi, etupyörällä. Sitten kunnon vauhit. Ei. Kaunista. Mitä lapselle tapahtuu? Ah, kiva. Se... Pyörän kasto! Jumalauta! Kuinka saatoit? Törkeä kakka. Ja no, minäpä lopetan sitten tähän, että se on moro.